Hei, tervetuloa. Voinko auttaa sinua? Hei, kyllä, tarvitsen apua. Puhelimeni putosi tänä aamuna maahan ja näyttö meni rikki. Siis se kosketusnäyttö meni ihan pirstaleiksi. Voi harmi. Eli lasi meni rikki, eikä puhelin toimi enää. Haluatko korjata vanhan puhelimen vai ostaa uuden? Tarvitsen uuden, koska vanha puhelin ei käynnisty enää ollenkaan. Olen opiskelija, joten minulla ei ole paljon rahaa. Onko teillä edullisia puhelimia? Totta kai. Meillä on hyviä älypuhelimia eri hintaluokissa. Noin 200 eurolla löytyy jo ihan hyvä puhelin. 200 euroa sopii minulle. Mikä tässä puhelimessa on tärkeintä? En ymmärrä kovin hyvin tekniikkaa. Kaksi tärkeintä asiaa ovat akku ja muisti. Akku on puhelimen sisällä ja se antaa puhelimelle virtaa eli energiaa. Kun akku on hyvä, puhelin kestää koko päivän ilman latausta. Ja muisti tarkoittaa tilaa, johon tallennat kuvat, sovellukset ja tiedostot. Hyvä akku on minulle todella tärkeä, koska olen koko päivän yliopistolla, enkä halua, että puhelin sammuu kesken päivän. Tässä mallissa on hyvä akku. Kyllä. Tämä kestää helposti koko päivän yhdellä latauksella ja laturi tulee mukana pakkauksessa. Mikä on laturi? Se on johto, jolla puhelin ladataan. Liität sen seinään tai tietokoneeseen ja puhelin saa uutta energiaa. Selvä. Otan tämän. Tuleeko muuta pakkauksen mukana? Laturi tulee mukana, mutta suojakuori täytyy ostaa erikseen. Suojakuori on kova tai pehmeä kuori, joka suojaa puhelinta putoamiselta ja naarmuilta. Se kannattaa ostaa heti, ettei näyttö mene taas rikki. Kyllä. En halua samaa ongelmaa uudelleen. Otan tämän läpinäkyvän suojakuoren. Paljonko kaikki maksaa yhteensä? Puhelin ja suojakuori yhteensä, niistä tulee noin 200 euroa. Maksatko kortilla vai käteisellä? Meillä toimii myös lähimaksu, eli vain heilautat korttia lukijan päällä, eikä sinun tarvitse näppäillä PIN-koodia. Lähimaksu on kätevä. Maksan sillä. Kiitos. Saanko kuitin? Totta kai. Tässä on kuittisi, ja säilytä se huolellisesti. Jos puhelimeen tulee vika 2 vuoden sisällä, takuu kattaa korjauksen tai vaihdon. Takuu on valmistajan lupaus, että tuote korjataan ilmaiseksi. Kiitos paljon avusta. Tarvitsen myös suomalaisen puhelinnumeron. Tiedätkö, mistä sellaisen saa? Kyllä. Puhelinkauppa on tuossa viereisessä kerroksessa. Siellä saat liittymän ja suomalaisen numeron. Onnea uuden puhelimen kanssa. Moi! Tervetuloa liittymäkauppaan. Miten voin auttaa? Moi. Tarvitsen suomalaisen puhelinnumeron. Muutin Suomeen opiskelemaan ja yliopisto ja Kela tarvitsevat suomalaisen numeron. Selvä. Tarvitset puhelinliittymän, jotta saat suomalaisen numeron ja nettiä puhelimeen. Haluatko prepaid-liittymän vai sopimusliittymän? Mikä ero niillä on? En tunne sanaa liittymä kovin hyvin. Ja prepaid kuulostaa tutulta, mutta en ole varma, kumpi sopii minulle. Prepaid tarkoittaa, että lataat rahaa etukäteen ja käytät sitä, kunnes se loppuu. Sopimusliittymä tarkoittaa, että maksat kiinteän kuukausimaksun joka kuukausi ja saat tietyn määrän dataa ja puheluita. Kumpi on parempi opiskelijalle? Käytän paljon internettiä yliopistolla ja kotona ja soitan joskus puheluita. Opiskelijalle sopimusliittymä on yleensä parempi, koska meillä on opiskelijatarjous. Saat rajattoman datan eli niin paljon internettiä kuin haluat ja se maksaa noin 10 kuussa. 10 kuussa kuulostaa hyvältä. Mitä tarkoittaa rajaton?
Rajaton tarkoittaa, että ei ole rajaa tai ylärajaa. Voit käyttää internettiä niin paljon kuin haluat, eikä se lopu kesken. Se on todella kätevä, koska voit katsoa videoita, ladata sovelluksia ja soittaa videopuheluita ilman huolta. Täydellinen. Otan sopimusliittymän. Mitä tarvitsen siihen? Tarvitsen passisi ja suomalaisen osoitteen. Osoite tarkoittaa paikkaa, jossa asut, eli kadun nimi ja numero. Ja kun liittymä on valmis, saat SIM-kortin. SIM-kortti on pieni kortti, joka laitetaan puhelimen sisään, ja se yhdistää puhelimesi verkkoon. Tässä on passini ja osoitteeni on Domus Academica, Hietaniemen katu 8. Kuinka kauan liittymän avaaminen kestää? Vain muutaman minuutin. Laitan SIM-kortin valmiiksi. Muista, että sinulla on kuukauden irtisanomisaika. Irtisanomisaika tarkoittaa, että jos haluat lopettaa liittymän, sinun täytyy ilmoittaa siitä kuukausi etukäteen. Selvä, muistan sen. Kiitos. Nyt minulla on vihdoin suomalainen puhelinnumero. Onnittelut! Tässä on uusi SIM-korttisi ja numerosi. Liittymä alkaa toimia noin tunnin kuluessa. Onnea opintoihin! Kiitos paljon. Nyt voin vihdoin soittaa ja vastaanottaa puheluita suomalaisella numerolla. Tämä helpottaa elämää todella paljon. Hei! Katselitko kannettavia tietokoneita? Voinko auttaa? Hei! Kyllä. Tarvitsen kevyen kannettavan tietokoneen yliopistoa varten. Selvä. Kannettava on tietokone, jonka voi kantaa repussa ja käyttää missä tahansa. Puhekielessä monet sanovat läppäri. Läppäri? Kuulin sen sanan opiskelukaverilta, mutta en tiennyt, mitä se tarkoittaa. Tarvitsen läppärin muistiinpanoja, tehtäviä ja videopuheluita varten. Selvä. Opiskelijalle tärkeintä on, että läppäri on kevyt. Akku kestää pitkään ja tallennustilaa on tarpeeksi. Tallennustilaa eli muistia tarvitaan kuville, sovelluksille ja tiedostoille. Paljonko muistia tarvitsen? Ja kuinka paljon hyvä opiskelukannettava maksaa? Budjettini on noin 500 euroa. 500 eurolla saat jo todella hyvän koneen. Suosittelen SSD-muistia, joka on nopeampi kuin vanha kovalevy. SSD tekee tietokoneesta nopeamman ja hiljaisemman. Ja meillä on myös outlet-tuotteita, jotka ovat edullisempia. Mikä on outlet-tuote? Outlet-tuote on avattu tai palautettu tuote, joka on tarkistettu ja todettu toimivaksi. Se on halvempi kuin uusi, mutta siinä on silti täysi takuu. Tässä on hyvä outlet-läppäri, jossa on vain pieni naarmu kannessa. Se kuulostaa sopivalta opiskelijalle. Mutta hetkinen, tämä näppäimistä näyttää erilaiselta kuin japanilainen. Näppäimistä tarkoittaa sitä osaa, jossa on kirjaimet, eikö niin? Kyllä. Ja suomalaisessa näppäimistössä on 2 erikoisnäppäintä, joita ei ole japanilaisessa. Ää ja ö. Ne ovat suomen kielen kirjaimia ja ne löytyvät näppäimistön oikeasta reunasta. Ilman niitä et voi kirjoittaa suomea oikein. Ää ja ö omina näppäiminä. Se on paljon helpompaa kuin kirjoittaa ne erikseen. Onko tässä outlet-koneessa suomalainen näppäimistö? Kyllä. Tässä on pohjoismainen näppäimistö, jossa on ää, ö ja myös ruotsalainen o. Se toimii hyvin suomeksi ja englanniksi. Ja tämä kone painaa vain 1,5 kiloa, joten se on kevyt kantaa repussa yliopistoon. Täydellinen! Otan tämän outlet-läppärin. Se on kevyt, siinä on hyvä akku ja suomalainen näppäimistö. Olen todella tyytyväinen. Hyvä valinta. Ja vinkki. Yliopistosta saat yleensä ilmaisen opiskelijalisenssin piirustus- ja kirjoitusohjelmiin. Kysy siitä IT-palveluista, kun aloitat opinnot. Onnea opiskeluun! Kiitos vinkistä ja avusta. Nyt minulla on uusi puhelin, suomalainen numero ja opiskelukannettava.
Seuraavaksi tarvitsen vaatteita Helsingin kevääseen. Hei, etsitkö jotain tiettyä? Voin auttaa sinua löytämään oikean vaatteen. Hei, tarvitsen kevättakin. Kevättakki tarkoittaa takkia, jota käytetään keväällä, eikö niin? Tämä on ensimmäinen kevääni Suomessa, enkä tiedä, millaisen takin tarvitsen. Hyvä kysymys. Helsingin kevät on aika arvaamaton. Arvaamaton tarkoittaa, että sää voi muuttua nopeasti ja aamulla voi olla kylmä, mutta päivällä lämmin. Tarvitset takin, joka on tuulenpitävä ja mielellään vedenpitävä. Tuulenpitävä ja vedenpitävä. Mitä ne tarkoittavat? Tuulenpitävä tarkoittaa, että tuuli ei pääse takin läpi, eli sinua ei palele tuulessa. Vedenpitävä tarkoittaa, että vesi ei pääse läpi, eli et kastu sateessa. Keväällä Helsingissä sataa usein ja mereltä tulee kylmää tuulta. Japanissa kevät on lämmin ja kuiva, joten tämä on todella erilaista. Tuo ohut vaaleansininen takki on kaunis. Sopiiko se Helsingin kevääseen? Se on liian ohut. Huhtikuussa on yleensä noin 5–10 astetta ja tuuli tekee siitä kylmemmän. Suomessa käytetään kerrospukeutumista. Kerrospukeutuminen tarkoittaa, että puet useita vaatekerroksia päällekkäin ja voit lisätä tai poistaa kerroksia sään mukaan. Useita kerroksia. Eli aluskerros, välikerros ja päällyskerros. Juuri niin, olet oppinut nopeasti. Tämä tummansininen takki on hyvä kevättakki. Se on tuulenpitävä, vedenpitävä ja siinä on lämmin vuori. Ja siinä on huppu sadetta varten. Huppu tarkoittaa sitä osaa, joka suojaa päätä. Tuo näyttää paljon paremmalta. Mutta mikä koko minun pitäisi valita? Japanissa käytän kokoa M, mutta en tiedä, mikä se on eurooppalaisena kokona. Euroopassa vaatekoot ovat numeroita. 34, 36, 38 ja niin edelleen. Japanilainen M on yleensä noin 36 tai 38. Kokeile molempia sovituskopissa. Missä on sovituskoppi? Sovituskoppi tarkoittaa paikkaa, jossa kokeillaan vaatteita, eikö niin? Kyllä. Sovituskoppi on pieni huone, jossa voit vaihtaa vaatteita rauhassa ja katsoa peiliin. Ne ovat tuolla perällä vasemmalla. Mene kokeilemaan ja kerro sitten, kumpi koko tuntuu paremmalta. Kokeilin molempia, ja 36 sopii minulle paremmin. Tässä on tarpeeksi tilaa villapaidalle alle, mutta se ei ole liian löysä. Hyvä valinta. Tuo koko näyttää sopivan sinulle hyvin. Ja tässä takissa on myös taskuja, joihin mahtuvat puhelin ja avaimet. Se on tärkeää, kun liikut kaupungilla. Otan tämän. Nyt en pelkää Helsingin tuulta, enkä sadetta. Paljonpa tämä maksaa? Tämä takki on noin 100 €, mutta tänään meillä on tarjous, eli saat 20% alennusta. Alennus tarkoittaa, että maksat vähemmän kuin normaali hinta. Eli hinta on noin 80 €. Alennus on mahtava. Maksan kortilla. Kiitos. Tarvitsen vielä housuja ja kenkiä, mutta tämä takki oli tärkein ostos tänään. Ole hyvä. Alakerrassa on hyvä farkkuosasto, jos etsit housuja. Ja toisessa kerroksessa on urheilukauppa. Mukavaa ostospäivää. Hei. Huomasin, että katselet farkkuja. Tarvitsetko apua oikean koon löytämisessä? Olen Hanna ja olen täällä auttamassa. Hei Hanna. Kyllä, tarvitsen farkkuja. Mutta mikä sana farkut oikeastaan on? Japanissa sanomme jeans. Farkut ovat suomalainen sana noille sinisille denim-housuille. Moni sanoo myös farmarit, mutta farkut on yleisempi. Suomessa melkein kaikki sanovat farkut. Millaisia farkkuja etsit? Haluan tavalliset suorat farkut, jotka sopivat yliopistoon ja vapaa-aikaan. Ja tarvitsen myös mukavat housut kotiin. Onko teillä myös college-housuja? Totta kai. Collegehousut ovat pehmeitä ja mukavia puuvillahousuja, joita käytetään kotona tai lenkillä. Ne ovat todella suosittuja Suomessa,
koska ne ovat lämpimiä ja rentoja. Minkä kokoisia housuja käytät? Japanissa käytän kokoa 25, mutta eurooppalaiset koot ovat ihan erilaisia. En tiedä, mikä numero minun pitäisi valita. Euroopassa housujen koot ovat yleensä 34, 36, 38 ja niin edelleen. 2 tärkeintä mittaa ovat vyötärö ja lahje. Vyötärö kertoo, kuinka tiukat housut ovat ylhäältä. Ja mikä on lahje? Lahje on se osa, joka tulee jalan päälle polven alapuolelta nilkkaan. Lahje voi olla pitkä tai lyhyt. Ja joissain farkkumalleissa voi valita lahjeen pituuden erikseen. Kokoa 36 kannattaa kokeilla ensin. Selvä. Kokeilen kokoa 36. Vyötärö on hyvä, mutta lahje on liian pitkä. Farkut laahaavat lattiaa pitkin. Se on hyvin yleinen ongelma. Tässä mallissa on myös lyhyempi lahje. Kokeile kokoa 36, mutta lahjepituus 30. Se on noin 5 senttiä lyhyempi. Nyt ne sopivat paljon paremmin. Vyötärö on mukava ja lahje on juuri oikean pituinen. Otan nämä. Ja collegehousut kokoaa 36. Kyllä. Samat collegehousut 36 toimivat varmasti. Ja muista, että meillä on 30 päivän palautusoikeus. Palautus tarkoittaa, että voit tuoda tavaran takaisin kauppaan, jos se ei sovikaan, ja saat rahasi takaisin. 30 päivää. Se on todella mukava palvelu. Tarvitsenko kuitin palautusta varten? Kyllä. Pidä kuitti tallessa ja tuo housut takaisin puhtaina ja hintalappujen kanssa. Hintalappu on se pieni lappu, jossa lukee hinta ja tuotetiedot. Älä leikkaa sitä irti, jos et ole varma koosta. Hyvä vinkki. Kiitos todella paljon, Hanna. Ilman sinua olisin valinnut aivan väärän koon. Ole hyvä. Ja tervetuloa takaisin, jos tarvitset lisää vaatteita. Nauti uusista farkuistasi. Hei! Tervetuloa urheilukauppaan. Etsitkö kenkiä johonkin tiettyyn lajiin? Hei! Haluan aloittaa juoksemisen Helsingissä ja tarvitsen hyvät lenkkikengät. Lenkkikengät ovat juoksemiseen tarkoitetut kengät, eikö niin? Juuri niin. Lenkkikengät ovat juoksemiseen tarkoitetut kengät. Lenkki tarkoittaa, että lähdet juoksemaan tai kävelemään liikunnan vuoksi. Suomalaiset sanovat usein, menen lenkille. Menen lenkille. Muistan sen. Missä Helsingissä voi juosta? Onko hyviä juoksureittejä? Helsinki on erinomainen kaupunki juoksemiseen. Töölönlahden ympäri on noin 3,5 kilometriä ja reitti kulkee puistojen ja meren vieressä. Juoksetko asfaltilla vai poluilla? Polku tarkoittaa pehmeää hiekka- tai soratietä metsässä tai puistossa. Varmaan molemmilla, koska haluan juosta sekä kaupungissa että puistoissa. Mikä kenkänumero minun pitäisi valita? Japanissa käytän kokoa 24. Eurooppalaiset koot ovat erilaisia kuin japanilaiset. Japanilainen 24 on yleensä eurooppalainen 38. Kenkänumero tarkoittaa kengän kokoa ja se kertoo, kuinka pitkä jalka kenkään mahtuu. Mitataan varmuuden vuoksi. 38 sopii. Mitä muuta minun pitäisi tietää lenkkikenkiä valitessa? 2 tärkeintä asiaa ovat pohja ja istuvuus. Pohja tarkoittaa kengän alaosaa, joka koskettaa maata. Hyvä pohja antaa pitoa ja vaimentaa iskuja. Istuvuus tarkoittaa, kuinka hyvin kenkä sopii jalkaan, eli ettei se purista eikä ole liian löysä. Voinko kokeilla tätä mallia? Se näyttää kevyeltä ja mukavalta. Totta kai. Tässä on kokoa 38. Laita molemmat kengät jalkaan, sidon nauhat kunnolla ja kävele tuossa käytävällä.
Nauhat tarkoittavat niitä nauhoja, jotka sitovat kengän jalkaan. Nämä tuntuvat todella hyviltä. Pohja on pehmeä ja kenkä istuu jalkaan hyvin. Voiko näillä juosta heti huomenna? Kyllä, mutta aloita lyhyillä lenkeillä, noin 2 tai 3 kilometriä, kunnes kengät tuntuvat vielä paremmilta muutaman lenkin jälkeen. Selvä. Aloitan rauhallisesti. Otan nämä kengät. Paljonko ne maksavat? Nämä ovat noin 100 euroa. Hyvät lenkkikengät ovat tärkeä sijoitus, koska ne suojaavat jalkojasi ja polviasi. Maksetaanko kassalla? Kyllä. Maksan kortilla. Kiitos. Huomenna menen ensimmäiselle lenkilleni Helsingin merirannalla. Mahtavaa. Muista juoda vettä ennen ja jälkeen lenkin. Ja kevätaurinko on ihana, mutta tuuli voi yllättää. Mukavaa lenkkeilyä. Hei! Anteeksi. Tarvitsetko apua tuon laitteen kanssa? Näytät vähän epävarmalta. Tämä on ensimmäinen kertani suomalaisessa ruokakaupassa yksin. Ja en ymmärrä, mitä tällä koneella pitää tehdä. Minulla on banaaneja ja omenoita. Se on vaaka. Vaaka tarkoittaa laitetta, joka mittaa painon. Ruokakaupassa sinun täytyy punnita hedelmät ja vihannekset itse. Hedelmät ovat esimerkiksi omenat, banaanit ja appelsiinit. Ja vihannekset ovat esimerkiksi kurkku, tomaatti ja porkkana. Itse? Miten vaaka toimii? Laita hedelmät vaalle ja katso sitten hyllystä tuotteen vaakanumero. Vaakanumero on se numero, joka on kirjoitettu hintalappuun tuotteen vieressä. Paina sitä numeroa vaan näytöllä ja kone tulostaa hintatarran. Liimaa tarra pussiin. Ymmärrän. Banaanien vaakanumero on 96. Se toimi! Kiitos! Muuten, mitä tarkoittaa tuo sana parasta ennen tässä jogurtissa? Parasta ennen tarkoittaa päivämäärää, johon mennessä tuote on parhaimmillaan. Sen jälkeen tuote voi olla vielä hyvä, mutta laatu saattaa heikentyä. Jos tuotteessa lukee viimeinen käyttöpäivä, se tarkoittaa, ettei sitä saa käyttää enää sen päivän jälkeen. Se on tärkeää tietää. Ja mitä tarkoittavat nuo vihreät luomutarrat noissa tuotteissa? Luomu tarkoittaa luonnonmukaista. Luomutuotteet on kasvatettu ilman keinotekoisia kemikaaleja, eli ne ovat luonnollisempia. Monet suomalaiset ostavat luomutuotteita, mutta ne ovat yleensä vähän kalliimpia kuin tavalliset tuotteet. Selvä. Ja tuolla näkyy paljon punaisia tarroja, joissa lukee ale. Mitä ale tarkoittaa? Ale tarkoittaa alennusmyyntiä. Kun tuotteessa on ale-tarra, se maksaa vähemmän kuin normaalisti. Erityisesti illalla monet tuotteet saavat lisäalennuksen, jos viimeinen käyttöpäivä on lähellä. Se on opiskelijalle loistava tapa säästää. Ale illalla 9 jälkeen. Muistan sen vinkin. Tässä on aika erilaista kuin Japanissa, jossa kaupan henkilökunta auttaa joka asiassa. Kyllä, Suomessa kaupassa tehdään paljon itse. Itsepalvelu tarkoittaa, että teet kaiken itse. Valitset tuotteen, menet kassalle ja maksat. Henkilökunta auttaa, jos pyydät, mutta yleensä kaupassa ollaan hiljaa omien ostosten kanssa. Suomalainen itsepalvelu on minulle uutta, mutta alan jo tottua siihen. Tarvitsenko oman kassin vai saanko sellaisen kassalta? Suomessa kassit maksavat. Paperikassi maksaa noin 30 senttiä ja muovikassi vähän enemmän. Monet suomalaiset tuovat oman kangaskassin. Kangaskassi on kestävä kangaslaukku, jota voi käyttää uudelleen. Ja muista hankkia asiakaskortti. Mikä on asiakaskortti? Asiakaskortti on kauppaketjun bonuskortti. Kun ostat saman kauppaketjun kaupoista, saat bonusta takaisin. Bonus on pieni rahasumma, joka kertyy ostoksista ja maksetaan takaisin kerran kuussa.
Se on ilmainen ja todella hyödyllinen. Hankin sellaisen heti. Kiitos. Olet auttanut minua valtavasti. Nyt menen kassalle maksamaan. Hei! Yrititkö itsepalvelukassaa vai haluatko maksaa tässä? Hei, yritin itsepalvelukassaa, mutta sain virheilmoituksen. Itsepalvelukassa tarkoittaa konetta, jossa asiakas skannaa tuotteet itse, eikö niin? Se pyysi minua kutsumaan apua. Kyllä, se käy joskus. Itsepalvelukassassa sinun täytyy skannata jokainen tuote yksitellen ja laittaa se suoraan kassiin. Jos laitat jotain pussiin ennen skannausta, kone luulee, että on tapahtunut virhe. Mutta ei hätää, voin palvella sinua tässä. Kiitos. Laitoin tavaroita kassiin ennen kuin skannasin kaiken, ja kone meni sekaisin. Ensi kerralla tiedän paremmin. Se on hyvin yleinen virhe. No niin, skannataan tuotteesi. Haluatko paperikassin? Se maksaa 30 senttiä. Kyllä, otan yhden paperikassin. Ensi kerralla tuon oman kangaskassin. Paljonko kaikki maksaa yhteensä? Yhteensä 23,80 €. Onko sinulla asiakaskorttia? Ei vielä, mutta aion hankkia sellaisen pian. Maksan kortilla. Saanko kuitin? Totta kai. Tässä on kuittisi. Säilytä kuitti, jos tuotteessa on jotain ongelmaa. Haluatko kuitin paperille vai sähköpostiin? Paperille, kiitos. Muuten, mitä tarkoittaa tuo sana pantti noissa pulloissa? Näen sen sanan jokaisessa mehu- ja vesipullossa. Hyvä kysymys. Pantti tarkoittaa pullosta maksettavaa lisähintaa, eli panttimaksua. Kun ostat pullon, maksat tuotteen hinnan ja pienen pantin, esimerkiksi 40 senttiä. Kun palautat tyhjän pullon, saat panttirahat takaisin. Eli tyhjät pullot ovat arvokkaita. Mistä ne palautetaan? Kyllä. Tuolla kaupan sisäänkäynnin vieressä on palautusautomaatti. Palautusautomaatti on kone, johon laitat tyhjät pullot ja tölkit ja saat kuitin, jonka voit käyttää seuraavalla ostoskerralla maksamiseen. Se on hyvä kierrätysjärjestelmä. Se on loistava järjestelmä. Japanissa emme saa rahaa takaisin pulloista. Muistan palauttaa pullot aina jatkossa. Hyvä. Ja pantillisissa tuotteissa lukee aina pantti ja summa pullossa tai tölkissä. Pienet ostokset voi usein maksaa lähimaksulla helposti. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos paljon kaikista neuvoista. Opin tänään paljon uusia sanoja. Itsepalvelukassa, pantti, palautusautomaatti ja EIL. Hyvää päivänjatkoa sinullekin. Hei, tervetuloa apteekkiin. Miten voin auttaa? Hei, minulla on viime päivinä ollut nenä tukossa. Silmät kutisevat. Ja aivastelen koko ajan. En tiedä, mikä minua vaivaa, koska minulla ei ole koskaan ollut tällaisia oireita. Kuulostaa allergialta. Oletko uusi Suomessa? Nyt on kevät ja siitepölykausi on alkanut. Siitepöly tarkoittaa pieniä hiukkasia, jotka lentävät puista ilmaan. Erityisesti koivun siitepöly on hyvin yleinen allergian aiheuttaja Suomessa. Siitepöly puista. Japanissa minulla ei ollut koskaan allergiaa. Koivu on se valkoinen puu, jota näkyy Helsingissä kaikkialla, eikö niin? Juuri niin. Koivu on hyvin yleinen puu Suomessa, ja keväällä se vapauttaa paljon siitepölyä ilmaan. Monelle Suomessa asuvalle tulee keväällä allergiaoireita ensimmäistä kertaa, koska koivua on täällä niin paljon. Oire tarkoittaa kehon reaktiota, kuten nuhan, aivastamisen tai silmien kutinaa.
Mitä voin ottaa allergiaan? Tarvitsenko lääkärin määräyksen? Allergialääkkeet ovat itsehoitolääkkeitä, eli et tarvitse reseptiä. Itsehoitolääke tarkoittaa lääkettä, jonka voi ostaa suoraan apteekista ilman lääkärin määräystä. Reseptilääkettä taas ei saa ilman lääkärin reseptiä. Hyvä, ettei tarvita reseptiä. Mutta minun täytyy kysyä. Suomessa kaikki lääkkeet myydään vain apteekissa. Japanissa saa ibuprofeenia tavallisesta kaupasta. Kyllä. Suomessa kaikki lääkkeet myydään vain apteekissa. Myös ibuprofeeni ja parasetamoli saa vain täältä. Se on suomalainen laki, ja apteekissa farmaseutti voi aina neuvoa oikeasta lääkkeestä. Suosittelen sinulle antihistamiinitablettia ja nenäsumutetta. Mikä on antihistamiini? Ja mitä tarkoittaa nenäsumute? Antihistamiini on lääkeaine, joka vähentää kehon allergista reaktiota. Se auttaa nuhaan, aivastamiseen ja silmien kutinaan. Nenäsumute on lääkettä, joka suihkutetaan nenään. Se vähentää nenän turvotusta ja tukkoisuutta. Kuinka usein minun pitää ottaa tabletti ja nenäsumutetta? 1 tabletti kerran päivässä riittää yleensä. Nenäsumutetta suihkautat kerran aamulla ja kerran illalla. Pakkauksessa lukee annostus, joka tarkoittaa ohjetta siitä, kuinka paljon lääkettä otat ja kuinka usein. Lue se aina huolellisesti. Kiitos. Otan molemmat. Kuinka kauan siitepölykausi kestää Suomessa? Koivun siitepölyä on ilmassa yleensä huhtikuusta kesäkuuhun, mutta vuosittain voi olla eroja. Seuraa siitepölytiedotetta netissä tai sääsovelluksesta ja ota lääkettä päivinä, jolloin siitepölyä on paljon. Toivottavasti oireet helpottavat pian. Kiitos paljon neuvoista. Koivun siitepöly on antanut minulle ensimmäisen allergiani ikinä, mutta nyt tiedän, miten sitä hoidetaan. Tämä apteekki oli todella hyödyllinen. Hei! Tervetuloa! Oletko ensimmäistä kertaa kirpputorilla? Hei! Kyllä, tämä on ensimmäinen kertani. Mitä tarkoittaa sana kirpputori? Se kuulostaa hassulta. Kirppu tarkoittaa pientä hyönteistä ja tori tarkoittaa kauppapaikkaa. Vanha nimi tulee siitä, että käytetyissä tavaroissa saattoi ennen olla kirppuja, mutta nykyään kirpputori tarkoittaa kauppaa, jossa myydään käytettyjä tavaroita edullisesti. Käytetty tarkoittaa, että joku muu on käyttänyt tavaraa ennen sinua. Hassu nimi. Miksi suomalaiset käyvät kirpputorilla? Japanissa käytettyjen tavaroiden ostaminen ei ole kovin yleistä. Suomessa kirpputori on todella suosittu. Syynä on kierrätys. Moni käy kirpputorilla, koska se on halpaa ja tavarat saavat uuden elämän. Se kuulostaa todella hyvältä. Ja opiskelijana haluan myös säästää rahaa. Onko täällä edullisia vaatteita? Todella edullisia. Edullinen tarkoittaa, että hinta on matala ja sopii pieneen budjettiin. Täältä löydät takkeja, paitoja, housuja ja kenkiä pienellä rahalla. Mutta myös astioita, kirjoja, verhoja ja huonekaluja. Tuo talvitakki tuolla näyttää todella hyvältä. Mikä on sen kunto? Kunto tarkoittaa tavaran tilaa, eikö niin? Kyllä, hyvä selitys. Kunto kertoo, kuinka hyvin tavara on säilynyt. Tämä takki on erinomaisessa kunnossa, eli se näyttää melkein uudelta. Vetoketju toimii, ei reikiä eikä tahroja,
ja se maksaa vain 5 euroa. Vain 5 euroa talvitakista. Se on uskomattoman edullinen. Uutena sellainen maksaisi varmaan yli 100 euroa. Niin juuri. Sitä kutsutaan löydöksi. Löytö tarkoittaa, kun löydät jotain todella hyvää, arvokasta tai hienoa aivan halvalla. Kirpputorilla löytöjä tulee usein. Tämä on iso löytö. Otan sen ehdottomasti. Onko teillä myös keittiötarvikkeita? Tarvitsen ehkä pian lautasia ja kattiloita. Kyllä. Tuolla perällä on monenlaisia keittiö- ja kotitavaroita. Monet opiskelijat sisustavat koko asuntonsa kirpputorilöydöillä. Tulen ehdottomasti. Tänään ostin puhelimen, tietokoneen, takin, housut, kengät ja ruokaa. Ja huomenna muutan omaan asuntoon. Mutta miten muutto toimii suomeksi? Tämä seikkailu jatkuu.